herrassakin. Toverit herrassa, joo. No niin, mä tiedän, meitä on aika paljon miehiä, jotka olemme hyvin oppimattomia verrattuna meidän seuraavaan puhujaan. Mun on pakko kysyä, että mitä se niin kuin dosentti tekee? Että mitä... No se on hyvä kysymys. Dosentti on yliopiston opettaja ja ikään kuin jonkun tieteen alan sitten jonkin sellaisen spesiaalisti. Se on siis luento-opetusta, jonkinlaista tutkimusta oletetaan ehkä tehtävän, plus sitten väitöskirjoja ja muiden ohjelmista. Tämä on se dosentin toimiala sitten. Sikäli kun tiedekunta katsoo tarpeelliseksi niin sitten. Joo. Mikä tämä sun niin kuin erikoisalasi? No se on siis dogmatiikka, eli kristillisen uskonnopin rakenne, sen historia ja sitten tavallaan ehkä sen sisällä on käytännössä tämmöinen reformoitu kalvinistinen teologia ja ehkä vielä sitten niin kuin amerikkalainen reformoitu teologia. Siitä olen kirjoittanut jonkun verran ja se on ehkä jonkinlainen tämmöinen spesiaaliala. No tää tuli meille selkeäksi. Reformoitu dogmatiikka. Mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa kalvinilaista uskonpuutetta. Eli oli muuttunut kalvinilainen, niin se... No mikäs niitä ero? No ei oikeastaan hirveän suuri, se on niin kuin näin. Ja todettiin just Abrahamin kanssa, niin kuitenkin ollaan siis isoa evankelikaalista perhettä kaiken kaikkiaan, niin semmoista fundamentaalista eroahan siis loppupeleissä ei olekaan. Se on ehkä katolisiin, sitten on joitakin pointteja, mutta voidaan keskustella sitä. Okei. Miten tähän on tultu? Ja tästä mennään nyt eteenpäin. Siitä lähdetään sitten. Kiitoksia. Joo, kiitos. Annetaan vielä. Joo, no niin, mulla on nyt tämmöinen aihe tämän seminaarin tematiikkaan liittyen annettu ja mielenkiinnolla sitä nyt tässä valaisen. Se on oikeastaan luonnettu näin, miten tähän on tullut. Herättelevä puheenvuoro historiasta ja tästä päivästä ja pohdintaa siitä, mihin perhearvojen ja sukupuoliroolien rappeutuminen johtaa ja mikä on miesten vastuu tästä prosessista. Tässä on paljon asiaa, monennäköistä asiaa. Mä olen muotoillut sillä tavalla tämän esitykseni, että mä keskityn lähinnä siihen, siis kuvailemaan sitä historiallista prosessia, niitä tekijöitä, tai otan joitakin niitä tekijöitä esille, jotka niin kuin selvittää meille, että miksi ollaan näiden kyseisten asioiden suhteen tänään siinä tilassa, missä ollaan. Niin kuin äskeisen luennon alussa mainittiin, siis avioliitto on kriisissä, perhe on kriisissä. Se on osa tätä länsimaisen yhteiskunnan isoa kriisitilaa, jossa nyt on keskeisenä tekijänä myöskin tämä sekulaarihumanismi, josta mainittiin äsken. Siinä on muitakin tekijöitä, nimetään tässä mun esityksessäni joitakin niistä. Ja sitten vähän katsotaan, että miten varsinkin niin kuin Pohjoismaissa, niin miten nämä prosessit on vaikuttanut nimenomaan perheeseen, siis yhteiskunnan kannalta. Eli tässä on vahvasti nyt yhteiskunnallisia kysymyksenasetteluita, jotka kuitenkin liittyy vankasti myös raamatullisiin ja teologisiin kysymyksenasetteluihin. Mä tulen myöskin niihin tässä. Meidän täytyy myöskin tällä tavalla, niin kuin, mitä mä sanoisin, sosiologisesti käsittää nämä isot peruskuviot, mitkä vaikuttaa joka tapauksessa meihin, halusimme tai ei, siis ylipäänsä kansalaisissa. Eli teologisesti ilmaistuna me liikutaan nyt myös jonkun verran niin sanotun yleisen ilmoituksen alueella, eli tämän niin kuin yleisen todellisuuden tasolla. Ja nimenomaan sen tasolla, että millä tavalla sosiologisesti ja yhteiskuntatieteellisesti näitä asioita voidaan hahmottaa. Mä otan joitakin termejä, käsitteitä esille, ja mun niin kuin tarkoitus ottaessa näitä esille on lähinnä tämmöinen yhteiskuntatieteellinen kuvailevuus nyt siinä. Eli nämä termit ei ole sinänsä millään tavalla, niin kuin, ei ole tarkoitettu pejoratiivisiksi, eli millään tavalla niin kuin kerjaaviksi, ei pilkallisiksi eikä miksikään muuksi, vaan ne täsmällisesti kuvaa tiettyjä aatesuuntia siitä, mistä ne tulee, mihin ne tähtää ja miten niitä nyt tavataan yleisesti ottaen nimittää. Niiden ymmärtäminen on aika tärkeää, jos halutaan ymmärtää sitä, että miksi mieheys, tai oikeastaan vielä täsmällisemmin ja siihen liittyen, niin isyys on sitten esimerkiksi tänä päivänä siinä asemassa, missä se on. Se on aika uhanalaisessa asemassa. Se on niin kuin se iso kuvio tässä, että meidän niin kuin miehinä ja isinä pitäisi ymmärtää tämä, että isyys kaiken kaikkiaan on aika lailla ahtaalle ajettu ilmiö meidän yhteiskunnassa. Hyvinkin semmoista niin kuin selkeistä lähtökohdista. Ja se vaikuttaa yhtä lailla niin kuin
meihin seurakunnissa, kirkoissa, että myös ihan niin kuin kansalaisena yhteiskunnassa. Eli tämä on lähinnä mun perspektiivi, ja mä olen rakentanut tämän sillä tavalla, että mä olen tässä viime vuoden aikana 2 tämmöistä kirjaa kirjoittanut, mikä sivuaa näitä asioita, joissa mä käsittelen ensisijaisesti niin kuin yhteiskunnan kannalta, mutta myöskin raamatullis-teologisesti näitä. Mulla on tämmöinen kirja, että miten tähän on tultu seksuaalivallankumouksen kulttuurimarksilaiset juuret. Tämä on eräänlainen aatehistoriallinen analyysi, lähinnä nyt liittyen tämän niin sanotun homoliikkeen taustoihin, mutta tähän liittyy hyvin oleellisesti feministiliike ja muutkin laajemmat yhteydet, jotka on nimenomaan vaikuttanut tähän länsimaisen perhekäsityksen muotoutumiseen. Niin sen takia tästä on niin kuin valoa myöskin sit laajemmin, kun ei ainoastaan tämän homoliikkeen taustojen selvittämiseksi, vaan ja tänä päivänä esillä olevan avioliittotematiikan valaisemiseksi, vaan laajemminkin, minkälaisia suuntauksia länsimaisessa yhteiskunnassa on ollut esillä. Ja silloin malta olla sen verran kommentoimatta tähän. Tämän päivän uutinen iltapäivällä. Ruotsiin on valittu nyt uusi hallitus, ja sen hallituksen pääministeri ilmoitti, että sama hallitus on feministinen. No joo, siis tämä oli hyvä huomio ja hyvä ajankohtainen välähdys. Siis me ollaan ihan ajan hermolla. Ja juuri tämä ruotsalainen feminismi, niin se on nyt semmoinen, miten mä sanoisin, punainen lanka tässä käsityksessä oikeastaan. Ja ylipäänsä feminismi, mutta Ruotsi on malliesimerkki siitä, että mitä se yhteiskunnalle tekee, kun päästään tuohon pisteeseen, että koko hallitus, siis koko puolue kirjasta oikeastaan. Ruotsissa on kaikki puolueet, jotka on feministisiä ideologisesti. Oikealta, vasemmalla ja keskeltä eteen ja taaksepäin joka paikkaan, niin ne on kaikki feministisiä kuulemma. Mulla on toinen kirja, Avioliitto ja perhe, Jumalan paras ihmiselle. Ja tämä on semmoinen kirja, jossa mä käsittelen tätä avioliitto- ja perhekysymystä, myöskin tätä isyyden merkitystä laajemminkin kuin pelkästään nyt vaan tämän nimenomaan tämän päivän niin avioliittotematiikan kannalta. Tässä on vähän laajemminkin. Ja mä käyn tässä tämmöiset asiat lävitse, kun mitä luonnon ja luonnollisen käsitteellä tarkoitetaan. Avioliitto ja perhe ovat luonnollisia instituutioita. Kristillinen käsitys avioliitosta ja perheestä. Avioliitto ja perhe Raamatussa. Miksi avioliitto ja perhe ovat rapautuneet etenkin Pohjoismaissa? Tätä tarkastellaan jonkun verran tänään tässä. Homoliittojen laillistaminen kulminoi avioliiton ja perheen lopullisen rappion. Tämäkin on tärkeä asia ymmärtää, tämän päivän keskustelu ja sen pohdinta, että miten esimerkiksi tämän homoliikkeen pyrkimyksille suhteessa avioliittolain muuttamiselle käy. Se on oikeastaan paljon pidemmän prosessin semmoinen huipentuma piste, ei ainoastaan jonkun uuden yhtäkkiä alkainen radikaalin prosessi, semmoinen joku ihmeellinen niin kuin ulostulo yhtäkkinen, vaan siinä on vuosikymmenen kehitys takana. On monta palkkia lyöty jo paikoilleen, jotta on mahdollistunut se, että jotkut voivat nyt ihan vakaasti ajaa tämmöistä niin sanottua sukupuolineutraalia avioliittolakia meidän eduskunnassa. Ja tämä koko prosessi pitää ymmärtää, ja sitä me jonkun verran käsitellään myöskin tässä tänään. Ja sitten on viimeinen luku tässä kirjassa, jossa mä pohdin sitä, että millä tavalla itse asiassa kristitytkin ovat enemmän tai vähemmän tarkoittamattaan tulleet edistäneeksi virheellisillä katsannoilla ja ehkä väärän tyyppisillä linjauksilla myöskin tätä ikävää prosessia, joka nyt enemmän tai vähemmän kaatuu meidän syliin tänä päivänä. Mutta mä viittaan näihin 2 kirjaan sen takia, että jos joku haluaa tarkemmin miettiä, mitä Ahvio sanoo tänään ja mitä laajempia yhteyksiä tähän liittyy, kannattaa hankkia nämä 2 kirjaa ja sitten tarkastaa ikään kuin täältä, mitä mieltä Ahvio on. Jos joku haluaa kirjoittaa jotain juttua tai muuta artikkeliakin, niin nämä on nyt ne viralliset dokumentit siitä, mitä Ahvio sanoo, mikä on Ahvion kanta. Näissä on laajemmat asiayhteydet. Me ei voida muuta kuin nyt joitakin näkökulmia ottaa esille, enkä suinkaan käy kaikkea sitä läpi, mitä näissä kirjoissa on. Mutta joitakin välähdyksiä, mutta jos kiinnostaa tämä aihepiiri laajemmin ja muistelet sitä, että mitä Ahvio tänään sanoi, niin tsekkaa nuo kirjat. Ja ennen kaikkea mä huomautan siitä, että vaikka ne on tarkoitettu tämmöiseen populaariin, ikään kuin kansanomaiseen muotoon nämä kirjat, eli ne ei ole siis muodoltaan tieteellisiä tutkimuksia, niin niissä on hyvin vahva akateeminen pääasiassa, siis sosiaalitieteellinen referenssiaineisto, eli kirjallisuusluettelo takana, jossa on ihan alan perustavaa yhteiskuntatieteellistä, perhesosiologista, muuta tämmöistä siis tutkimusta. Näitä asioita on nyt hirveän paljon tutkittu, esimerkiksi perhesosiologiaa, siis ympäri maailman 60-luvulta alkaen, jolloin nämä niin kuin tämän päivän tämmöiset radikaalimmat perhekokeilut oikeastaan alkoivat, siis 1960-luvulla, niin
sosiologit on tutkineet sitten, mitä näistä on tullut, miten perheissä on kasvettu ja miten se on vaikuttanut lapsiin. Ja esimerkiksi 60-luvulla alkoi jo tämä avioeroajattelu, että se on terveellistä, kun erotaan ja lapsetkin tykkää ja se on kaikkea tämmöistä. Sosiologilla on ollut vuosikymmenien perspektiivi nyt tutkia, että miten on tapahtunut. No mulla on sitä kirjallisuutta tuolla, eli kannattaa sillä silmällä katsoa, jos kiinnostaa, käydä näitä referenssejä läpi ja sitten arvioida, että onko se puutähänä, mitä Ahvi sanoi vai ei, tai onko se jotenkin muuten hyvä tai huonoa. Mutta tämä niin tämmöisessä pohjustukseksi sen tähden, että niin kuin sanottu, me voidaan vain joitakin välähdyksiä ottaa nyt tänään tässä esille. Mutta lähdetään liikkeelle siitä, että mitä tarkoitetaan perinteisellä länsimaisella, joka on oikeastaan yhtä kuin juutalaiskristillinen käsitys tai niin kuin jossakin yhteiskuntatieteellisesti, jos puhutaan porvarillinen perhekäsitys. Se on myöskin tämmöinen konservatiivinen patriarkaalinen käsitys perheestä ja siitä, mikä on miehen ja naisen rooli, siinä isän ja äidin, aviomiehen, aviovaimon rooli ja niin edelleen. Näilläkin on historiansa, mutta meidän täytyy lähteä liikkeelle jostain. Me lähdetään tästä liikkeelle. Mitä tällä perhekäsityksellä tarkoitetaan, joka on sekä yhteiskunnallisessa mielessä se perinteinen konservatiivinen perhekäsitys, mistä on pidetty kiinni ja jota tukemaan meidän lainsäädäntökin on perinteisesti ollut rakennettu ja joka on myöskin läpeensä konservatiivisen raamatullisen kristillisyyden kannattama perusperhekäsitys ollut vielä niin kuin mennään vuosikymmenenä ja sitä edeltävinä aikoina. No mistä siinä on oikeastaan kysymys? Voidaan se tiivistää sillä tavalla, että kysymys on siis siitä, että ideaalina, yhteiskunnallisena ideaalina sekä avioliitossa oleville perheenjäsenille että yhteiskunnan kannalta ideaali on se, että avioliitto on ehyt, se on perinteinen avioliitto, on biologiset vanhemmat, heidän lapsensa, ja että katsotaan näin, että tämmöinen perhe on myöskin yhteiskunnan seuraavalle sukupolvelle, eli lapsille paras kasvuympäristö. Tästä on hyvin paljon sosiologista, perhesosiologista tutkimusta, joka osoittaa kaikki ne eri, jos niitä tarkastellaan kriittisestikin näkökulmasta, niin lopputulema on edelleen se, että kukaan ei ole keksinyt vielä parempaa ympäristöä, siis psykososiaalista kasvuympäristöä lapsille kuin ehyt, kestävän avioliiton varaan rakentuva perhe, jossa on biologinen isä ja äiti ja jolla on vielä hyvä suhde keskenään, jotka rakastaa toisiaan ja homma toimii. Tämä on paras kasvuympäristö. Ja me ymmärrämme sen, että jos ja kun tämä on paras kasvuympäristö lapsille, niin se on myöskin sosiaalipoliittisesti semmoinen malli ja käsitys perheestä, mitä tietenkin yhteiskunnan kannattaisi tukea, koska yhteiskunnan etuna on se, että seuraava sukupolvi on semmoinen, että se pystyy käyttäytymään yhteiskunnallisesti ja sivilisoituneesti ja sillä tavalla, että voidaan myöskin puuttua oikeasti moneen tämmöiseen ison ongelmaan, jotka sitten ilmenee esimerkiksi siinä, että perheet hajoaa ja syntyy kaikenlaista muuta tämmöistä. Eli perhesosiologisesti tiedetään, että mikä on se paras kasvuympäristö. Siitä ei ole sinänsä mitään niin kuin epäselvyyttä. Siihen on myöskin kuulunut sitten perinteisesti näin, että mies kautta aviomies on perheen pää siinä mielessä, että hänen ensisijaisena vastuualueena on niin kuin elannon hankkiminen. Hän kantaa ensisijaisesti niin kuin sen virallisen vastuun perheestä. Toki me ymmärrämme, että kaikki perheenjäsenet, vaimon mukaan lukien, osallistuu vastuunkantoon tavalla tai toisella, mutta tässä on tietynlainen marssijärjestys, joka on perinteisesti ymmärretty näin. Ja myöskin niin, että mies edustaa perhettä. Siitä myöskin kumpuaa se perinteinen ajatus, että kun avioliitto solmitaan, vaimo ottaa miehen sukunimen. Mikä seikka tietysti on feministien hirveän kritiikin kohteena ollut maailman sivu, mutta se johtuu juuri tästä ajatuksesta. Ja sanottakoon sivuun mennen jo tässä vaiheessa se, että tämäkin ajatus lähtee oikeastaan ihan Raamatun alkuluvuista, jossa Aadam, joka oli ensimmäisen ihmisen, siis miehen nimi, niin oikeastaan se Aadam-nimi myöskin niin kuin luonnettiin vaimoa myöskin sit siinä, ja vaimo liittyy siihen Aadam-nimeen sitten Eevaan. Siinä on myöskin tämmöinen yhteys ihan noin Raamatun selitysopillisesti ja teologisesti. Mutta tämä ei ole siis mikään ihan äkkiä tempastu ajatus se, että vaimo ottaa miehensä nimen. Naisen, aviovaimon ja äidin ensisijainen se tehtäväalue, mihin hän suuntautuu, niin se on perinteisesti nähty olevan nimenomaan siis kodin hoito, lasten hoitaminen, se on se primaarinen funktio. Ja kotiäitiys on ollut selkeänä ideaalina, semmoisena niin kuin peruspyrkimyksenä, että jos ideaaliolosuhteet saadaan toimimaan, niin voidaan ajatella, että siinä on niin kuin paras lopputulos. Jokainen ymmärtää, että näissä on erilaisia niin kuin versioita ja kombinaatioita ollut eri tilanteissa.
ei tässä ole mitään epäselvyyttä, mutta se perusajatus on ollut tämä. Eli on katsottu, että tämä olisi se paras mahdollisuus. Ja tähän nyt liittyy tämä ajatus tästä komplementaarisuudesta, eli toinen toisiaan täydentävyydestä. Siis tämä perinteinen patriarkaalinen ajatustapa länsimaisessa versiossa. Huomaa, me ei nyt puhuta esimerkiksi islamilaisesta patriarkaalisesta, joka on, siinä on sama sana, mutta se sisältö muun muassa sen takia, että islamin jumalaoppi poikkeaa niin ratkaisevasti kristillisestä jumalaopista, niin myöskin käsitys siitä, mikä on miehen rooli perheenpäänä, poikkeaa radikaalisti islamissa kuin kristinuskossa, vaikka kristillinenkin perinne ja juutalainen perinne on vahvasti patriarkaalista. Mutta siinä on tämä komplementaarisuus. Eli siinä nähdään selvästi, että miehellä ja naisella on omat funktionsa perheessäkin. Mies on perheen pää, mutta siitä puuttuu tämä tyranniusulottuvuus, joka taas esimerkiksi niin islamin jumalakuvaan sisältyy. Kristinuskon kolminaisen jumalakäsityksen ei sisälly tätä ajatusta. Ja silloin siinä on myöskin tämä rakkauden teema, suojelun ja varjelun teema. Vaimo tukee miestään, mies mahdollisimman hyvin suojelee perhettään, toimii myöskin niillä alueilla, joissa tulee elantoja ja muuta. Mutta siinä on semmoinen, että kumpikaan ei kunnolla voi tehdä omaa hommansa, jos toinen ei ole tukemassa. Se on se perheen perusideaali. Molemmat komplementoivat toisiaan. Ja viitaten erilaisiin tutkimuksiin, mitä on tietysti tehty, niin muistutan myöskin siitä, että se standardi feministisen propagandan markkinoima ajatus siitä, että tämä perinteinen patriarkaalinen perhekehitys on sitten sitä, että vaimo on niin kuin hellainen yrkipäissä. Niin tämä on fiktio. Siis ymmärtäkää nyt tämä. Siis tilastot eivät osoita tällaista ollenkaan. Se on enemmän tai vähemmän feministisen ideologian luoma tämmöinen kauhukuva, jolla on alun alkaenkin kylvetty semmoista niin kuin vastenmielisyyttä tätä perinteistä perhekehitystä kohtaan. Jos on joitakin poikkeuksia, niin ne ei ole koskaan ollut tilastollisesti normatiivisia. Ja perhesosiologian tutkimukset tänäkin päivänä siis osoittaa laajat tutkimukset, jotka ei ole mitään yhden teeman ympärille tehtyjä tutkimuksia, vaan laajoja vuosia kestäneitä ja ihan sosiologisesti päteviä, osoittaa esimerkiksi, että kestävässä avioliitossa eläminen on naiselle fyysillisessä mielessä ja muutenkin turvallisempaa kuin esimerkiksi avoliitossa eläminen tai sinkkuna eläminen tai jossakin muussa suhteessa eläminen. Tässä on ihan omat sosiologiset ja yhteiskunnalliset syyt, miksi se oikeastaan menee näin. Mutta se on täysin päinvastoin kuin feministipropaganda on sanonut. Joten kun me puhumme patriarkaalisuudesta ja komplementaarisuudesta, niin kannattaa ihan tuommoisen, voisi sanoa niin kuin terveen järjen nimessä ja semmoisen asiallisen keskustelun nimessä unohtaa tavallaan semmoinen propagandistiset iskulauseet, joilla tämä keskustelu yleensä tyrehdetään niin kuin alkuunsa. Koska ne ei pidä paikkaansa ollenkaan. Ja silloin on ajateltu näin sitten tässä perinteisessä ajatustavassa, että perhe on yhteiskunnan perusyksikkö sekä sosiaalisesti että taloudellisesti. Ja kasvatusarvot siirretään niin kuin perheessä seuraavalle sukupolvelle. Ja myöskin perhesiteet luovat juuri myöskin ne vahvat sosiaaliset siteet yksilöidenkin välillä. Eli puhuttiin äsken individualismista, joka on ongelma tänä päivänä lännessä. Se on totta. Tietyn sorttinen tämmöinen atomistinen individualismi. Atomistic individualism. That's the problem. Mutta sitten on toinen, eli tämmöinen niin kuin sosiaalisten siteiden varaan rakentuva individualismi. Social bond individualism. Ja se on niin kuin se oikea individualismin malli, johon myöskin sitten niin kuin katsotaan, että perheessä opitaan. Perhehän on oikeastaan ensimmäinen se niin kuin pieni yhteiskunta. Kun homma toimii siellä, niin sitten se ajan mittaan säteilee, sitten se toimii laajemminkin. Jos ei se toimi siellä, niin takuvarmasti sitten niin nähdään tilastoista ja lehdistä ja kaduilla sitten ne ongelmat, mitä siitä seuraa. Ja jos perhe toimii parhaiten, niin kuin sen sosiologisessa mielessä voi toimia ja inhimillisessä mielessä, niin se on myös parasta sosiaalipolitiikkaa kautta linjan. Mutta sitten on tärkeää myöskin huomata se, että meillä on selkeästi, että kohta otan niin esimerkin tuosta siteraan kirjaa, niin meillä on vankka raamatullis teologinen peruste tämmöiselle perhemallille, mutta sitten on tärkeää myös pitää mielessä se, mikä on erittäin kiusallista tämän päivän kannalta. Ja niin kuin äsken viitattiin siihenkin, että nykyään moni uskoo Charles Darwiniin. Se on itsestään selvää, että se Darwinin kuti pitää paikkansa ja tämmöinen evoluutiobiologia on ok, ja monet uskovat, että me ollaan eläimiä ja niin edelleen. Nyt on jännää tämä, että jos me otamme kaikkein, voisiko sanoa, johdonmukaisimman darwinismin version, niin sanotun sosiobiologian, jossa ei ainoastaan biologisesti tunnustauduta vahvasti darwinistisen ajatteluun, vaan lähdetään siitä, että myöskin yhteiskuntaoppia pitää tulkita Darwinista käsin. Niin tapahtuu sellainen hassu juttu, että
jos luette sosiobiologian linjauksia, niin niissä päädytään, mitä tulee näihin asioihin, mistä me nyt puhutaan, hämmästyttävästi samanlaisiin johtopäätöksiin, kuin mihin raamattullinen konservatiivinen kristitty tulee raamattunsa nojalla. Suhteessa siis siitä, mikä on perheen merkitys, mikä on mieheys, mikä on naiseus, ja että todella kun on olemassa kaksi sukupuolta, niin on omat selkeät eronsa, jopa omat selkeät funktionsa, ja joiden tyhjäksi tekeminen on niin käytännössä mahdotonta. Yrittää voidaan, mutta sitä on mahdotonta toimeenpanna. Ja sosiobiologit lähtee siitä, että sieltä on kaksi sukupuolta, niin se on sattumoisin ollut aika oleellista ihmisen lisääntymisen kannalta. Ja darwinismi ajattelee, että se mikä edistää ihmisen lisääntymistä ja muuta, niin sitten luonnonvalinta on suositusta ja niin edelleen. Että meillä on kaksi vastakkaista sukupuolta, niin se on luonnonvalinnan satojen vuosimiljoonien aikana rakentama todellisuus, jota ei voida jollain kynäilyllä niin kuin lopettaa tai julkilausua. Ja sosiobiologit, minulla on tässä näissä kirjoissa niin kuin sanottu referenssejä siitä, että sosiobiologit katsoo, että ei yhteiskunnallisia kysymyksikään voida niin kuin hoitaa tai järjestää ottamatta huomioon näitä geneettisiä eroja, mitä esimerkiksi sukupuolilla on. Eli toisin sanoen, niin jännä kylläkin tämmöinen radikaali darwinismi, jolla tänä päivänä monet pelaavat, niin senkin nojalla oikeastaan moni joutuisi tänään tunnustamaan, että todella tämmöinen perinteinen ajatustapa, myöskin se mitä konservatiiviset kristit ajavat, niin sehän hyvän aika pitää kupinsa. Eli jos joku haluaa kumota tämän konservatiivisen perusnäkemyksen, niin hänen täytyy nostaa sekä Jumalan ilmoitusta että Darwinin setää vastaan. Saadakseen oman pointtinsa läpi. Siinä alkaa aika kova haaste. Niin kuin nyt ymmärrätte, tämä on ironinen heitto, mutta pointti on siis tämä, että näkemys siitä, että on olemassa jonkinlainen mieheys, sillä on biologinen perusta, naiseus, sillä on biologinen perusta, ja että nämä sukupuolten väliset suhteet eivät ihan millä tahansa tavalla oikeastaan niin kuin toimi oikealla ja hyvällä tavalla, niin sillä on myös vahvat sosiobiologiset perusteet. Eli voidaan teologisesti ymmärtää, että tämä ei ole mikään ihme. Jumalan yleinen ilmoitus puhuu saman totuuden puolesta, ihan nyt riippumatta siitä, minkä kannan me otamme niin kuin Darwinin teorioihin sinänsä, niin puhuu sama asiaa kuin mitä niin Raamatun on puhuttu. Tämä kannattaa pitää niin kuin nykykeskustelussa muistissa. Eli se ajatus siitä, että on olemassa tietyt olemukset, siis ihmisyydelle ylipäätään, mutta sitten naiseudelle ja mieheydellekin, joilla on tavallaan omat päämääränsä. Eli tämmöinen niin sanotusti essentialistinen kanta. Essentia tarkoittaa olemusta. Että asioilla on olemuksensa. Että asiat eivät ole mitä tahansa, vaan niillä on olemuksensa, ne tähtää tiettyä päämaalia kohti. Niin ei se ole edelleenkään millään tavalla niin kuin poistavattu ajatus. Ja kristillinen ajattelu yhtyy ihan tähän samaan näkemykseen puhumalla Jumalan luomisjärjestyksestä. Luonnollisesta laista. Eli sitä luonnollisesta ymmärryksestä, siitä mikä on oikea ja väärä, mikä on jokaisen ihmisen luomisessa istutettu. Ja nämä on niin semmoisia olemassa olevia muuttumattomia linjauksia, jotka ylipäänsä ihmisen olemisessa tulee joka tapauksessa vastaan. Sä voit pyrkiä kumoamaan niitä. Mutta sitten sä myöskin vastaat niistä ikävistä seurauksista, mitkä väistämättä joka tapauksessa tulee vastaan, koska näitä todellista olevaisuutta vastaan on hankala niin kuin kamppailemaan. Ja tässä on oikeastaan se iso vedenjakaja tänä päivänä. Me voidaan tiivistää tämä keskustelu siihen, että varsinkin 60-luvulta lähtien, niin se perusaate, joka ilmenee sitten niin kuin kasvatustieteessä ja tietoopissa ja muualla filosofiassa, joka on pyrkinyt haastamaan tämän kaiken ja johon sinun pitää sitoutua johdonmukaisesti, jos haluat ryhtyä kiistämään tätä perinteistä sekä konservatiivista että kristillistä käsitystä perheestä ja miehen ja vaimon rooleista, niin se on niin sanottu konstruktivismi. Eli ajatus siitä, että oikeasti mikään ei ole missään mikään varsin. Kaikki vain ovat jotenkin, ja kaikki merkitykset ja kaikki tämmöiset erilaiset instituutiot, kuten vaikkapa sukupuolisuuden käsite, sukupuolirooli tai ylipäänsä ihmisyys, niin se on tämmöinen sosiaalinen rakennelma, minkä ihminen on itse rakentanut itselleen yhteisöllisessä käyttäytymisessään. No tämä on juuri, viime luennossa Abraham mainitsi just tämän humanismin, niin humanismihan lähtee siitä, että ihminen on kaiken mitta. Ihminen on Jumala. Jos ei todellista Jumalaa ole, mitä sulle jää muuta kuin ihminen? Ja ihminen silloin konstruoi itselleen oman todellisuutensa. Tämä konstruktivismi, joka nyt vahvasti elää niin sanotun postmodernin filosofian piirissä, joka on edelleen eri muodoissaan kuitenkin sitten semmoinen aika merkittävä sana niissä yliopistollisissa piireissä,
joiden tiedekunnista ja muista tulee se niin sanottu tutkimus, jonka johtopäätöksiin nojaten sitten nykyään käydään kaikkea näistä konservatiivista käsitystä vastaan, muun muassa patriarkaalista perhekäsitystä vastaan ja niin edelleen. Se on postmodernia konstruktivismia, joka haastaa tämän olemusajattelun, tämän essentialismin, ja joka kiistää, että mitään tämmöistä ei ole. Ja silloin omat ongelmansa tällä konstruktivismilla, koska sekin voidaan osoittaa olevan aika lailla tämmöinen itsensä kanssa epäjohdonmukainen katsomus. Mutta se on hyvä ymmärtää, että tässä on kahden tämmöisen ison katsannon välinen kamppailu, mutta se, mitä me löydämme luonnollisista ilmoituksista ja erityisestä ilmoituksesta, niin ne tukevat toinen toisiaan. Ja konservatiivinen raamatullinen kristitty voi sikäli olla varsin rauhallisin mielin, koska jopa tässä asiassa ainakin niin tämmöinen rankin evoluutiobiologiakin on meidän puolella yllätys tässä asiassa. No mitä Raamattu näistä asioista sanoo? Mä siteraan tässä tätä omaa kirjaani Avioliitto ja perhe, jossa sivulta 87 esimerkiksi avioliitto ja perhe Raamatussa. Avioliitto ja perhe ovat Jumalan luomisjärjestys. Raamatun, Jumalan sanallisen erityisen ilmoituksen ja kristillisen uskon mukaan avioliitto on luomisjärjestys. Avioliittoinstituutio on kolmiyhteisen Jumalan ihmiselle alkutilassa asettama järjestys, jonka varaan ovat rakentuneet niin Jumalan armoliiton yhteisö kautta aikaan kuin tasapainoiset yhteiskunnatkin. Ja sitten siteraan Raamattu ensimmäisestä Mooseksen kirjasta, mutta sitten seuraavalla sivulla totean näin. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 2, jakeet 21-25 puolestaan, ilmoittaa jakeessa 24 näin. Sen tähden mies luopukoon isästänsä ja äidistänsä ja liittyköön vaimoonsa, ja he tulevat yhdeksi lihaksi. Jumala siis käytännössä vihki Aadamin ja Eevan mieheksi ja vaimoksi. Jumalan siunaama yhden miehen ja yhden naisen välinen liitto, joka on rakennesuunniteltu tuottamaan jälkeläisiä ja yhdistämään puolisot toinen toisensa täydentävään kumppanuuteen, muodostaa luovuttamattoman perustan sen kulttuurillisen tehtävän toteuttamiselle, jonka Jumala ihmiskunnalle alkutilassa asetti. Mutta sitten tämä on ehkä oleellinen tämmöinen teologinen pointti tähän sosiobiologian yhteyteen myöskin. Erittäin tärkeää on tässä yhteydessä panna merkille, että kun Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, muodosti mieheys ja naiseus tämän kuvan luovuttamattoman ulottuvuuden. Jae 27 sanoo näin. Ja Jumala loi ihmisen omaksi kuvaksensa. Jumalan kuvaksi hän hänet loi. Ihmisen oleminen Jumalan kuvana tarkoittaa sitä, että ihminen muistuttaa luojansa ja on tämän kaltainen, vaikka ei olekaan luojansa kanssa identtinen. Raamattu pitää selkeästi kiinni luojan ja luodun olemuksellisesta erilaisuudesta. Jumalan kuvana olemiseen kuuluu kokonaisvaltaisena ihmisenä, eli ruumiillisena, hengellisenä kokonaisuutena oleminen. Meillä on tietoinen mieli, kyky valita ja suuntautua johonkin moraalitaju ja olemme järjellisiä olentoja. Mutta sitten tämä on se oleellinen, mikä liittyy siihen jakeeseen 27. Mutta Jumalan kuvana olemiseen kuuluu myös ruumiillisuutemme. Sukupuolierot ovat osa tätä Jumalan kuvana olemisen ruumiillista ulottuvuutta. Jae 27 edellyttää tätä täsmentäessään jakeen alussa todettua näin. Mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Kun sanottiin, että Jumalan kuvaksi hän hänet loi, ja sitten tavallaan toistolause täsmentävä mieheksi ja naiseksi, eli se Jumalan kuvuus koskettaa miehenä olemista ja naisena olemista. Mies on Jumalan kuva miehenä, nainen naisena. Kumpikaan ei ole Jumalan kuva sukupuolineutraalina ihmisenä yleensä. Ajatus sukupuolineutraalista avioliitosta tai esimerkiksi sukupuoliroolien kokonaan niin kuin pois häivyttämisestäkin edellyttäisi siten paitsi avioliiton kieltämistä raamatullisen opetuksen mukaisen luomisjärjestyksenä, myös sitä, että kielletään ihmisen tulleen muodoksi raamatullisen opetuksen mukaiseksi Jumalan kuvaksi. Eli teologisesti todettuna niin ajatus siitä, että ei ole niin kuin mieheyttä ja naiseutta ja että kummallakaan ei ole mitään erityistä tarkoitusta, erityistä funktiota, niin se itse asiassa osuu koko Jumalan kuvakäsitteen ytimeen, eli koko raamatullisen antropologian oppi ihmisestä, koko raamatullisen antropologian ytimeen oikeastaan, jos lähdetään tälle tämän päivän tämmöiselle radikaalille linjalle. Ja tämä nyt myöskin tarkoittaa tämä siteerattu ensimmäisen Mooseksen kirjan 1 ja 2 luvut sitä, että paitsi että mieheys ja naiseus on luomisjärjestyksiä, niin miehellä ja naisella on siis olemuksellisesti, sanotaan hieno sana, ontologisesti, eli oppi siitä, mitä oleminen perimmiltään on. Miehellä ja naisella on siis ontologisesti
yleisen ihmisolemuksen nojalla sama arvo. Eli jos me puhumme siitä, että mikä on ihmisarvo yleensä ihmisellä ja mikä on miehen ja naisen arvo, Raamattu lähtee selkeästi luomisjärjestysten opetusten yhteydessä siitä, että miehellä ja naisella on yhtäläinen ihmisarvo olemuksellisena olentona. Sekin on puuta heinää, kun joskus puhuttu siitä, että kirkko silloin ja silloin yhtäkkiä päätti, että naisellakin on sielu, ja sitä ennen ei ollut. Tämä on höpötystä tämmöinen juttu. Ihmisarvo ja tässä mielessä tasa-arvo on aina nähty miehen ja naisen välillä tässä mielessä olevaksi. Mutta funktionaalisesti, relationaalisesti, mies ja nainen täydentävät toisenaan. Ja heillä on myöskin erilaisia funktioita, joista nainen pystyy tämän ja tuon ja sen huomattavasti niin kuin toimivammin, tehokkaammin, sujuvammin hoitamaan. Mies taas nämä ja nämä. Mutta se on noloa, että jos nämä asiat jää hoitamatta tai nämä asiat jää hoitamatta, siksi tarvitaan mies ja nainen. Sitä varten on perinteinen perhe. Mies ja nainen liittyy yhteen ja muodostaa sen perusyksikön, jolloin nämä kaikki ulottuvuudet tulee otetuksi mukaan lukuun. Mutta se ajatus, että mitään tämmöistä eroa ei ole, ei funktionaalista, ei relationaalista eroa, niin se oikeastaan edellyttää sitä, että kielletään tämä ajatus Jumalan kuvaksi tapahtuneesta luomisesta miehenä ja naisena, ja mennään tämmöisen selkeän konstruktivismin kelkkaan, jossa ihminen rakentaa itselleen oman todellisuutensa sitten ihan millaiseksi haluaa, ja kärsii tietysti siitä sitten vakavat seuraukset. No sitten tämä toinen iso kysymys, kun nyt tässä nähdään, mitä tällä perinteisellä käsityksellä, semmoisena kuin se nyt tänä iltana tässä on esillä, tarkoittaa, niin mitä tämä perinteinen patriarkaalisuus on. Niin nyt käsitellään seuraavaksi sitä, että miksi tämä edellä kuvattu käsitys on nimenomaan länsimaissa nyt joutunut, siis viimeisten vuosikymmenien aikana erityisesti, niin hyvin vahvan kritiikin kohteeksi. Miksi näin on käynyt? Vastaus on se, että etenkin niin sanotun läntisen marksismin ja sitten sen yhteyteen yhtenä tämmöisenä haarana keskeisenä vaikuttajana kuuluvan niin sanotun Frankfurtin koulukunnan innoittaman kulttuurimarksilaisen teoreettisen kritiikin seurauksena on päädytty hyvin vahvasti niin kuin arvostelemaan ja jopa käytännössä niin taistelemaan tätä äsken mainittua perhekäsitystä ja mieheys- ja naiseuskäsitystä vastaan. Ja myöskin tämän seurauksena, ja se liittyy Pohjoismaihin nyt erityisesti, niin tämä varsinkin skandinaavinen ajatus valtiosta semmoisena välineenä, että valtion täytyy tuottaa niin kuin hyvinvointi jokaiselle yksilölle, valtio on siitä vastuussa, niin tämä niin sanottu hyvinvointivaltio-ideologia, joka on selkeä ideologia, jolla on aivan selkeät juuret, niin se liittyy vahvasti tähän prosessiin. Ja tämä on ehkä niin kuin sosiologisesti semmoinen tärkeä pointti ymmärtää, että millä tavalla tämä hyvinvointivaltion toimeenpano Pohjoismaissa on väistämättä, täysin riippumatta nyt siitä, pidämmekö me esimerkiksi moraalisesti tai eettisesti hyvinvointivaltiota hyvänä tai huonona tai jotain siltä välillä, niin kun hyvinvointivaltiota on alettu panna toimeen, siis sitä ajatusta, että valtio käytännössä hoitaa sinut kiehdosta halutaan, ja sulla on oikeus pyytää ja vaatia valtiolta tätä näin, niin tämä on rakenteellisesti joko on tarkoitettu tai ei ole tarkoitettu, jotkut ovat tarkoittaneetkin, mutta on paljon sellaisiakin, jotka sinänsä ovat kannattaneet hyvinvointivaltion rakentamista, mutta joka tapauksessa niin tai näin, niin sen seurauksena nimenomaan perinteinen perhe on joutunut hirvittävän hajoamiskierteeseen. Ja tämä ei ole pelkästään niin kuin mielipidejuttu, että otetaan semmoinen pointti, mistä ei tykätä ja sanotaan, että se on vastuussa kaikesta semmoista, mistä mä tykkään. Vaan tässä on selkeä sosiologinen, yhteiskuntaopillinen asiayhteys, että miksi se oikeastaan on mennyt tällä tavalla. Tässä kirjassa, miten tähän on tultu kirjassa, jos haluat tarkemmin selvittää tätä kulttuurimarksismin käsitettä, siis se on ihan akateeminen käsite, niin kuin mä sanoin, se ei ole mikään herja-termi, vaan se tarkoittaa läntisen marksismin niitä suuntauksia, jotka päinvastoin kuin se oikea-oppinen marksismi, joka alleviivasi puhtaasti taloudellisten tekijöiden vaikutusta eri asioille, niin tämä läntinen marksismi korosti sitä, että myös kulttuurilla on itsenäisempi rooli ihmisten tajunnan muodostukseen ja myöskin sitten vallankumousta edistävänä prosessina ihmisten mielissä, kun perinteinen marksismi katsoo, että kaikki mikä liittyy kulttuuriin, niin se on pitkälti tämän taloudellis-aineellisen, voisiko sanoa sen niin kuin alarakenteen määrittämään, mutta kulttuurimarksisti katsoo, että tässä oikea-oppinen marksismi on vähän pieleen. Ei se menekään näin, vaan tämä ylärakennekin, kulttuurikin on vähän omalakisempi. Ja siksi pitää kulttuurissa vaikuttaa ensin tietyllä tavalla, jotta saadaan
ihmisten tietoisuus niin suopeammaksi vallankumoukselle. Ja sitten päästään siihen varsinaiseen niin päämäärään. Tämä on pähkinänkuoressa läntisen marksismin perusajatus, ja nämä Frankfurtin koulukunnan teoreetikot ajoivat tätä, ja tässä nämä, niin kuin, mulla on lainauksia ihan tämän päivän akateemisestakin keskustelusta tai ihan lähteistä, jossa mainitaan, että miten nimenomaan siis feministiliike, homoliikekin ja nämä tämmöiset niin on hyvin vahvasti juuri 60-luvulta alkaen, siis koko tämä seksuaalivallankumous, joka alkoi siis silloin vapaina suhteina, yhdessä asumisena, avoliittoina. Sitten tuli tämä ehkäisykulttuuri myöskin vahvasti siihen, että ei ihmisen oikeastaan kuulu lisääntyäkään. Normaalikila on sitten se ei lisäänny. Silloin on oltava oikeus, siinä aborttikulttuuri, kaikki nämä. Ja sitten varsinaisena niin kuin viimeisenä pisteenä tämä nykyisen kaltainen homoliike. Niin ne on vahvasti tämän Frankfurtin koulukunnan läntisen marksismin teoreetikkojen inspiroimia. Ei ainoastaan eikä pelkästään, siellä on muitakin. Ja feministiliikkeellä on paljon pitemminkin historia, sillä on monta eri aaltoa ja niin edelleen, mutta se feminismin toinen aalto niin sanotusti, niin se aika lailla vahvasti niin liittyy tähän 60-luvun konteksteihin ja niihin asioihin. Ja se on myöskin se, mikä meillä länsimaissa on vahvasti vaikuttanut. Mä siteraan ihan nyt tämmöistä tekstiä. Tämä on sen takia hyvä siterata, koska tässä on hyvin asiallisesti ja väitän niin hyvin asiantuntevastikin määritelty siis se, että mikä se on feminismin ensinnäkin perusluonne ja mikä sen vaikutusala, laajuus on ollut 60-luvulta alkaen nimenomaan Pohjoismaissa. Ja mulla on tässä siis, kuka tahansa voi katsoa siis Vasemmistoliiton nuorisojärjestön vasemmistonuorten sivuilta. Siellä on tämmöinen heidän teoreettinen paperinsa Feminismi ja vasemmistonuoret. Se on huhtikuussa 2009 muotoiltu. Ja siellä nyt kysytään näin, että mitä on feminismi. Mä luen joitakin otteita, niin selviää tästä vähän, että miten nimenomaan tämän, miten nyt sanoisin, tämä kulttuurimarksismin feministinen huoma on hyvin vahvasti nyt vaikuttanut meille, ja miksi siitä on tullut oikeastaan niin laaja vaikutteinen kuin se on ollut. Feminismi sen sijaan tarkoittaa vallitsevien käytös- ja toimintatapojen kyseenalaistamista. Feministit haluavat laittaa uusiksi sekä miesten että naisten roolit. Ja kuuntelen tämä seuraava lause, tämäkin on aika vahva. Feminismin lupaus on koko yhteiskunnan muuttaminen. Tämä on aika niin kuin laajasti ja vahvasti niin kuin minusta sanottu, siis koko yhteiskunnan. Ei vaan toni jonkun detaljin korjaaminen, kun se on korjattu, niin hyvä on ja voidaan huokasta ja mennään seuraavan asiaan, vaan koko yhteiskunnan muuttaminen. Ei ihan pienestä ole kysymys. Feminismi on yksi aikamme keskeisimpiä yhteiskuntaa muokkaavia aatteita. Eli se ei ole pelkästään semmoinen teoriaherrojen juttu jossakin, joka jää jonkun tutkijan kammion sisäpuolella, vaan se näkee muokkaa myöskin. Kuitenkin 60-luvulta lähtien on kiinnitetty huomiota myös miesten roolimallien muuttumiseen. Feminismi on pyrkinyt siihen, että naisten vapautuessa ja emansipoituessa myös miehet vapautuisivat ahtaista rooleistaan. Eli luomisjärjestyksellistä rooleistaan tai sosiobiologian ehdollistamista geneettisistä rooleistaan tai miten tahansa. Sitten tämmöinen kriittinen kysymys. On siis kysyttävä, miksi yhteiskunnassamme on väkinäinen tarve sukupuolittaa ihmiset kahteen vastakkaisen sukupuoleen. Tämä tarkoittaa nyt sitä, että tämän kirjoittajat ja ne, jotka edustavat tätä aatesuuntaa, niin se on läpeensä konstruktiivista. He katsovat, että on täysin inhimillinen keksintö, jopa keinotekoinen, pahantahtoinenkin keksintö ollut jakaa jotenkin ihmiset kahteen sukupuoleen. Ja sitten on saanut paljon yhteiskunnasta huonoa. Ja nyt vaan niin käännetään tämä tyhmä keksintö toisinpäin ja puretaan ne huono rakenne ja rakennetaan paremmin. Kenen paperit toi olikaan? Tämä on siis vasemmistonuorten, eli ne on vanupalleroiden, se on hauska nimitys, joku on semmoistakin käyttänyt. Vasemmistonuorten ohjelmapaperi, siis vasemmistoliiton nuorisojärjestön virallinen ohjelmapaperi myöskin löytyy heidän sivuiltaan ihan siellä. Eli tässä oletetaan siis tämä konstruktivismin tosiasiaksi ja lähdetään siitä, että nyt on paikallistettu huono rakenne, joka pitää vaihtaa. Mutta sitten tässä on tätä merkittävää asiaa, mikä on tärkeää havaita. Moderni keskustelu tasa-arvosta alkoi Suomessa 60-luvulla, jolloin Yhdistys 9 aloitti keskustelun sukupuolten perinteisten roolien kyseenalaistamisesta. Vastaavasti korostettiin, että perheen hoivaamisen, ansiotyön ja yhteiskunnallisen vaikuttamisen tuli kuulua samoin perustein naisille ja miehille. Eli siis mitään eroa tässä ei saanut olla. Suomen on sanottu muiden Pohjoismaiden tapaan. Nyt tullaan siihen, että
mitä erityistä on Pohjoismaissa tässä suhteessa. Suomen on sanottu muiden Pohjoismaiden tapaan harjoittavan valtiofeminististä politiikkaa. No se on Ruotsissa nyt ihan huippukärjestää valtiofeminismi. Se tarkoittaa julkisen vallan halua edistää sukupuolten välistä tasa-arvoa. Valtiofeministisen politiikan, ja nyt niin kuin sanottu alleviivaa mielessä lause, valtiofeministisen politiikan voidaan katsoa alkaneen viimeistään toisen maailmansodan jälkeen, ja se on kulkenut käsi kädessä pohjoismaisen hyvinvointivaltion rakentamisen kanssa. Eli tämä ei ole pelkästään nyt joku tämmöinen niin kuin ahvion heitto, että tähän nyt sotketaan jotenkin joku hyvinvointivaltio, vaikka ei se tähän mitenkään kuuluisi. Se on jo tässä paperissa sotkettu. Se on historiassa sotkettu sen takia, koska hyvinvointivaltiosta on niin kuin rakennettu semmoinen, että julkinen valta, valtiovalta, sitä välineenään käyttää, ja sen resursseja välineenään käyttää, ikään kuin pyritään luomaan uudestaan nämä sukupuoliroolit miehelle ja naiselle. Ja sitä myöten myöskin perinteisen perheen kokonaan uudeksi. Ja koska se on valtio, siinä ollaan tekemisissä verojen kanssa, siinä ollaan tekemisissä valtiolle kuuluvan sinänsä ihan legitiimin pakkovallan kanssa ja tämmöisten asioiden kanssa. Tämä koskee meitä kaikkia, haluttiin tai ei. Jos valtio ajaa jotakin, niin se ei olekaan pelkästään jonkun kuppikunnan idis, vaan se on silloin osa meidän julkista todellisuutta. Ja tämä tekee nyt tämän niin tämmöiseksi aika niin kuin, isoksi asiaksi. Eli kysymys on siitä, että valtiovallan voimalla itse asiassa on pitkäänkin, varsinkin Pohjoismaissa, läpi ajettu tätä konstruktivistista ihmiskäsitystä kaikille normiksi. Ja sitä ei kysytä sinulta, onko sulla ehkä joku teologinen tai maailmankatsomuksellinen niin kuin kritiikki tätä kohtaa, vaan se on päätetty sun puolesta. Eli tämä sekulaarin, humanistinen, konstruktivistinen ajatustapa, sen on normitettava nyt kaikkia. Tykkäsit tai et, niin sen on nyt sitten niin kuin normittaa sinua. Tämä on se ajatus, ja myöskin sit sillä on ollut vahvoja seurauksia. Mä siteraan tätä omaa kirjaani tässä muutaman sivusta. Tämä on ehkä myöskin tätä oleellisinta asiaa, eli tätä avioliitto- ja perhekirjaani, mikä liittyy nimenomaan nyt siihen prosessiin, mikä on muutaman viime vuosikymmenen aikana tapahtunut meillä Pohjoismaissa. Siis varsinkin Ruotsissa ensin, myös Tanskassa ja Norjassa ja ehkä pikkasen jälkijätteisemmin, mutta yhtä lailla myöskin Suomessa. Ja tämä prosessi on taustalla sille, että nyt meillä on tänä päivänä eduskunnassa joku pyrkimys esimerkiksi koko avioliiton muuttamiseksi ja niin edelleen. Mutta se on taustalla monelle muullekin asialle. Ja tämä on myöskin taustalla sille, että perinteinen mieheys ja isyys on, niin kuin mä sanoin, ajettu täysin marginaaliin. Ja kysymättä edes, kuka haluaa sitä vai mitä, vaan se on ajettu. Lainaan nyt itseäni sivulta 113. Otsikolla 60-luvun seksuaalivallankumous edisti hyvinvointivaltion vallan vahvistumista. Kuten Myron Magnetin toimittaman teoksen A Modern Sex Liberation and Its Discontents kirjoittajat perustelevat, ja kuten Mary Eberstadt osoittaa kirjassaan Adam and Eve After the Pill, Paradoxes of the Sexual Revolution, feministiliikkeen ja muun vasemmistoradikalismin sponsoroiman 60- ja 70-lukujen seksuaalivallankumouksen oli määrä Pohjoismaissakin johtaa ennennäkemättömään yksilöiden vapautumiseen kaikista perinteisistä seksuaalisista kahleista ja etenkin avioliiton ja perheen kahleista. Tämä on nyt sitä väärää individualismia myöskin, mikä on luettu tähän prosessiin sisällä. Todellisuudessa avioliitto- ja perheinstituutioiden yhteiskunnallinen asema heikkeni entisestään, mutta myös se hedonistinen vapaus ja onnellisuus, eli se omaa mielihyvää korostava vapaus ja onnellisuus, jota seksuaalivallankumoukselliset lupailivat, jäi saavuttamatta. Sen sijaan seksuaalivallankumous loi lisää vakavia yksilöllisiä ja yhteiskunnallisia ongelmia, joiden ratkaisuksi entistäkin ohjelmallisemmin huudettiin valtiota apuun. Tätä emme voi olla tietämättä kirjansa sivuilla niillä ja niillä. Amerikkalainen filosofi J. Budzewski kuvaa osuvasti, millaisia seurauksia on ollut, ja on siitä, että hylkäämisen luonnollisen ja raamatullis kristillisen periaatteen, jonka mukaan seksuaalielämä kuuluu avioliiton yhteyteen. Ja sitä on Budzewski. Välitön seuraus tämän periaatteen rikkomisesta on suvun jatkamiseen liittyvien hyvien asioiden kärsimä vahinko. Nainen voi tulla raskaaksi tilanteessa, jossa hänellä ei ole ketään auttamassa lapsen kasvattamisessa. Toinen välitön seuraus on ihmisten väliseen yhteyteen liittyvien asioiden kärsimä vahinko. Ihminen menettää mahdollisuutensa siihen täydelliseen itsensä antamiseen, mikä voi kehittyä ainoastaan turvallisessa ja muut seksuaalisuudet poissulkevassa seksuaalisuudessa. Budzewski jatkaa. Näillä rikkomuksilla on myös kauaskantoisia seurauksia.
Köyhyys seuraa tilanteessa, jossa yksinhuoltajaäitien täytyy yksin hankkia elatus lapsille. Nuorukaisten väkivaltaisuus seuraa poikalaston kasvaessa ilman isän vaikutusta. Aikaisemmin harvinaiset sukupuolitaudit leviävät nopeasti. Lasten hyväksikäyttö on seurausta siitä, että avioliitossa olevilla poikaystävillä, siis avoliitossa olevilla poikaystävillä on taipumus hyljeksiä tyttöystäviensä lapsia, ja tyttöystävät saattavat hyljeksiä lapsia, joita heidän poikaystävänsä eivät ole siitä. Abortti on seurauksena siitä, että lapset nähdään yhä enemmän taakkana eikä ilona. Mitä kauemmin ihmiset jatkavat luonnollisen lain rikkomista, sitä raskaammaksi tulevat rikkomuksesta seuraavat rangaistukset. Jos ihminen ei kieltäydy vastaanottamasta opetusta, lopulta meistä kaikkien ylsämielisinkin pystyy yhdistämään saamansa johtolangat ja kokoamaan palapelin yhteen. Historiansa kuluessa kulttuuri saattaa joutua oppimaan ajattomat totuudet monta kertaa uudestaan. Se saattaa tietysti kieltäytyä oppimasta, niitä ei tuhoutua. Mutta sitten tämä. Pohjoismaissa ei näitä luonnollisen oikeita ja ajattomia totuuksia ole haluttu oppia, vaan mieluummin on hirvittävällä hinnallakin oltu valmiita luopumaan avioliitosta, perheestä ja perinteisestä seksuaalimoraalista uskomalla, että valtio kykenee korvaamaan ja korjaamaan menneiden vuosikymmenien radikalismin aiheuttaman henkis-sosiaalisen tuhon. Monet ajattelevat näin. Ihminen ei ole velvollinen muuttamaan turmiollista käyttäytymistään, mutta valtio sen sijaan on velvollinen hoitamaan ja poistamaan tällaisen käyttäytymisen kielteiset seuraukset. Ja sitten todetaan näin, että Stanley Kurtz, joka on siis amerikkalainen kulttuuriantropologi, joka on myös skandinaavista perhettä tutkinut, hän toteaa pohjoismaisen perheen puolinkoulistuksista, että hyvinvointivaltio on vaikuttanut vahvasti tämän prosessin etenemiseen. Ja nyt tullaan siihen varsinaiseen sosiologiseen ytimeen kanssa. Kun valtio takaa kaikille kansalaisille, lapset mukaan lukien taloudellisen toimeentulon ja ansion, on jokaisesta yksilöstä tullut autonominen ja toisista riippumaton. Eli se on itse asiassa tehnyt sen saman prosessin kuin mitä se tekee, kun jatkuvasti pitää johonkin kännykkään tai ei edes ruokapöydässä niin katsota toista kasvoihin, vaan pitää vaan kännykkään. Niin tässä on samanlaista prosessista kysymys. Valtio tukineen on ottanut perheen paikan taloudellisena ylläpitäjänä. Hyvinvointivaltio edellyttää korkeita veroja, ja tämä puolestaan edellyttää, ei ole vaihtoehtoa enää, että myös naiset on pitänyt saada työelämään pois kotoa. Niin tai näin on ollut tarvetta, ei ole tai miten vaan, mutta pakko se on ollut, koska veropohjaa on pakko laajentaa ja naiset on ollut saatava töihin. Tämä on tehnyt lasten kotihoidon erittäin vaikeaksi. Eli jos joku vaikka haluaisi tänään ajatella, että joku jossain perheessä vaimo voi olla töissä, se on ok mulla, mutta minä haluaisin niin, että miksi meillä on äiti ja vaimo kotona, niin sitä on hankala meidän yhteiskunnassa järjestää, koska itse sitä asiaa on päätetty kaikkien osalta tiettyyn suuntaan. Siksi on tarvittu laajaa julkista päivähoitojärjestelmää huolehtimaan lasten kasvatuksesta ja hoidosta, kuten ovat ohjelmallisesti korostaneet niin radikaali feminismi kuin sosialismi ja sekulaari humanismi, joita kaikkia nimenomaan pohjoismainen sosiaalidemokratia on edustanut. Siis täysin meidän, mistä jäsenkirjoista riippumatta, niin pohjoismainen hyvinvointivaltio on myös tekniseltä nimeltään siis sosiaalidemokraattinen hyvinvointivaltio. Hyvinvointivaltiosta on erilaisia muitakin versioita, mutta meillä on nimenomaan tässä Skandinaavissa tämä sosiaalidemokraattinen versio, joka siis tarkoittaa sitä, että valtio on velvollinen takamaan subjektiivisia, universaaleja oikeuksia jokaiselle yksilölle. Ja valtio on myöskin velvollinen niin panemaan nämä toimeen. Amerikkalaista perhettä, mutta myös skandinaavista ja etenkin ruotsalaista perhesosiologiaa tutkinut professori David Hocknall tuo esiin esimerkiksi teoksessaan War over Family, eli suomeksi sota perhettä vastaan. Miksi ja miten hyvinvointivaltio on jatkuvasti vahvistunut nimenomaan perinteisen perheen kustannuksella? Ensinnäkin taloudellisten tukien muodossa tarjotut hyvinvointipalvelut ovat saaneet aikaan avioliiton siteiden ja perhesiteiden heikentymistä tarjoamalla perheen ulkopuolisia aineellisen tuen ja turvallisuuden lähteitä, henkilökohtaisia palveluja ja vapaa-ajan palveluja. Siis ihminen ei enää ole riippuvainen perhekuntalaisestaan oikeastaan. Sä voit olla niissä väleissä tai olla olematta, ei ole mitään väliä. Ennen oli aika lailla väliä, miten sä käyttäydyt, miten sä olit, piditkö suhteita yllä. Koska sulla oli, jos ei muuta, niin se ajatus, että mä voin vielä tarvita näitä, nimenomaan näitä sosiaalisia siteitä. Ei voi käyttäytyä miten sattuu. Mutta nyt voi, koska siitä ei oikeastaan seuraa mitään, koska luukulta sitten saadaan joka tapauksessa. Kyseessä on auttavan käden dilemma. Hyvinvointivaltio rankaisee kielteisillä taloudellisilla kannustimilla perheitä, jos ne tulevat toimeen ilman valtiota. Ja palkitsee myönteisillä kannustimilla perheitä, kun ne eivät kykene huolehtimaan asioistaan.
Esimerkiksi Amerikassa 60-luvulla, kun tätä sikäläistä hyvinvointivaltiota rakennettiin, niin oli tämä ajatus, että haluttiin pois siitä teiniäitien yksinhuoltajuudesta, joka silloin sitten tämmöinen ilmiökin syntyi. Ja ajateltiin, että kun liittohallitus antaa taloudellista tukea teiniäidille, niin se niin kuin auttaa heikossa asemassa olevaa ja siitä niin kuin sitten päästään irti. Mutta tämän seurauksena tapahtuikin niin, että tämä ilmiö rupesi paisumaan, laajenemaan. Minkä tähden? Sen takia, koska se antoi viestin, että ei teiniäidin kannata edes mennäkään naimisiin sen poikakaverisen kanssa ja perustaa kestävää perhettä ja yrittää niin kuin sitä, että se poikakaveri, joka on lähtenyt johonkin, että se hankkisi duunin itsellensä ja rakennettaisiin perhettä, lähdettäisiin siitä liikkeelle, vaan pointti oli se, että vaikka poikakaveri olikin, niin sitten esitettiin niin, että ei mulla ole ketään, mä olen vain yksinhuoltaja, että mulle kuuluu nyt. Ja sitten Lyndon Johnson sitä antoi mielellään niin kuin rahaa siitä hyvästä. Eli silloin Amerikan presidentti, joka ajoi niin tätä asiaa. Eli tämmöinen ilmiö, jota niin ehkä hyvällä tarkoituksella lähdetään valtiollisesti hoitamaan, niin saattaakin alkaa paisua siitä, että se onkin niin väärä lääke, mikä ainoastaan edistää kyseistä tautia. Avioliitto on perinteisesti ollut yhtä hyvin taloudellinen kumppanuusyksikkö kuin sosiaalinen sitoumus, mutta hyvinvointivaltio rikkoo tämän yksikön ja heikentää sen sisäistä sidosta antamalla valtion tukea suoraan yksilöön. Valtio tulee perheenjäsenten väliin. Pariskuntien taloudelliset kannustimet yhdessä pysymiseen heikkenevät. Eroistakaan ei koidu taloudellista haittaa kummallekaan osapuolelle. Ja niin edelleen. Ja sitten kolmas tekijä, mikä tässä on, mä hyppään nyt siihen, on se, että arvomaailma on muuttunut. Siis on tavallaan lähdetty siitä, että tämä hyvinvointivaltio antaa sen viestin, että jos sulla on joku halu, tarve, joku fiilis, sun on saatava se. Se on huono, jos sä pystyt tyydyttämään sitä heti. Eli ne hetkellinen hetkessä eläminen, kaikki pitkäjänteisyys on pois kuvioista. Heti vaikka jos joku opiskelija joutuu esimerkiksi pienemmillä tuloilla tulemaan toimeen ja vähän niin kuin puritaanisen, eli vähemmällä elämään, niin heti julistetaan, että meillä on kauhean köyhyysongelma. Nyt hän on köyhä, joka on jotenkin niin kuin ilman omaa syytä joutunut köyhäksi, vaikka hän on lähtenyt opiskelemaan. Jokainen ymmärtää esimerkiksi, että opiskelijan kuuluukin jossain määrin varmasti niin kuin elää vaatimattomammin sillä ajatuksella, että sitten taas kun tutkinto tai mikä tahansa suoritetaan, hän pääsee töihin, niin voi sitten vähän niin kuin korvata sitä kautta sitä. Mutta nyt ajatellaan, että välitön tyydytyksen saaminen ja tämän tyyppinen on se, mikä pitää niin kuin tulla taloudellisesti, henkisesti ja ihan muullakin tavalla. Ja tämä valtion rakenne ja päätös, kun se on rakennettu tämän tyyppiseksi, niin se on niin kuin tehnyt tämän kuvion tämän kaltaisesti. Nyt on vain yksi hyvä esimerkki tästä, vielä hirvittävä esimerkki. Skotlannissa on juuri meneillään tämmöinen Named Person Scheme-hanke, siis lakihanke. Skotlannin parlamentti on hyväksynyt helmikuussa semmoisen lain, että nyt jälleen on kysymys siis jokaisen lapsen hyvinvoinnista, että valtion on nimettävä joka ainoalle Skotlannin lapselle tämmöinen niin kuin, jonkinlainen guardian, siis jonkinlainen tämmöinen nimetty henkilö, joka sitten tarvittaessa, jos lapselle esimerkiksi vanhempien kanssa jotain skismaa, niin voi vedota tämmöisen valtion nimeämään henkilön, joka sitten tulee selvittämään niin lasten ja vanhempien väliin jonkun asian. Ja sen kanssa voi niin kuin sitten kaikista asioista neuvotella. Ja tämä lakihanke tarkoittaa sitä, että kaikille lapsille nimetään tämä, ei vain tarveharkintaisesti joillekin, jotka nyt ehkä tarvitsisi aidosti, että olisi aitoa perheväkivaltaa tai muuta jotain tämmöistä, vaan kaikille. Joka tarkoittaa sitten sitä, että kun tulee tilanne, että esimerkiksi perheen lapset esimerkiksi sunnuntaina niin ajattelee, että ei nyt suvittaisi mennä vaikka kirkkoon tai seurakunnan kokoukseen, olisi kiva mennä futistreineihin, vanhemmat sanoo, ei nyt on herran päivä, nyt mennään kirkkoon ja näin. Niin sitten vedotaan tämmöiseen valtion edustajaan, että meillä on tämmöinen skisma ja vanhemmat ajattelee, että mä haluaisin palata palloon, mitä nyt tehdään, niin arvaatte varmaan, minkälaisen neuvon tämmöinen named person tulee antamaan siitä tapauksessa. Mutta jälleen siis, tämä on niin uusi esimerkki siitä, että tämä paisumistaan tämä, kun se periaate on kerran hyväksytty, että joku muu vastaa sinusta, vanhemmat eivät vastaa lapsistaan. Ja käytännössä se on niin, että on tilanne ajettu siis semmoiseksi, että valtio on ottanut isän paikan oikeastaan. Taloudellisesti ja henkisesti ja ylipäänsä vanhempienkin paikan, mutta isän paikan nyt niin kuin varsinaisesti. Ja varsinkin kun sitten feministiliikkeen ajatushan on ollut se, että naisista pitää tehdä oikeastaan miehiä ja naista pitää käyttäytyä niin kuin miehet. Seksuaalisesti ja uran kanssa ja muutenkin. Vaikka naisen lähdetään hormonaalisesta, jostain psykofyysisestä, psykokemiallisesta todellisuudesta, nainen ei yksinkertaisesti toimi samalla tavalla kuin mies. Ja se on taas tätä sosiobiologiaa. Mutta feministit vaatii, ei kun sen on toimittava. Ja siitä tulee ikäviä seurauksia. Ja sitten miehen taas oikeastaan täytyy mennä niin kuin naisen rooliin kerta kaikkiaan. Ja ruveta semmoiseksi pehmo-isäksi ja tämmöiseksi niin kuin keinotekoisesti, siis niin kuin feminiinistyä käytännössä, jolloin niin kuin nämä roolit käännetään ympäri ja kenelläkään ei oikeastaan ole mitään roolia. Ja silloin lapset tästä kaikkein niin kuin eniten
kärsii. Ja niin kuin sanottu, niin oman biologisen ja maskuliinisen isän läsnäolo tavalla tai toisella ja siinä perheen päänä oleminen ja lapsen kasvussa sitä kautta mukana oleminen niin on varsinkin poikien kasvulle, myös tyttöjen, mutta poikien kasvulle erityisen oleellista. Sitä ei pysty korvaamaan joku mikä tahansa setä jostain, tai ei myöskään valtio pysty korvaamaan sitä, eikä mikään muukaan pysty. Eikä yleensä sitä, että lapset ohjelmasti viedään päiväkoteihin, niin kuin meilläkin on 60-luvulta saattaa ollut se ajatus, että kun kerran äidit on töissä eikä ne voi olla kotona jossain, pitää olla, niin päiväkodissa. Ja sitten siellä taas yhteisen hyvän nimissä, niin kuin nyt on ollut näitäkin hankkeita, niin opetetaan lapsille, että on han ja kun ja hen. Että kun putkimies tulee korjaamaan päiväkodin jotakin putkia, niin sitä arvutellaan, että kuka mahtaa tulla, niin se on turvallista sanoa, että hen kommer. Hän tulee, eikä sanota, mitä sukupuolta edustaa, koska ei ole mitään niin kuin sukupuoleja ja näin. Tämä on niin kuin se korostus. Ja lopputulema on tavallaan nyt sitten tästä ollut, jos me tiivistämme tätä, niin on se, että miehen malliksi, ja nyt me tullaan nyt tässä loppukommentissa tavallaan tähän näihin voi jatkossakin pohtia. Miehen malliksi on normittunut käytännössä joko siis sellainen ikuisena pikkupoikana oleminen, kun sulla ei ole niin kuin aikamiehen taloudellista vastuuta eikä muuta, sulla on vain viihtymistä ja olemista ja muuta. Ikuinen pikkupoika tai mammanpoika oikeastaan, sit se on yksi vaihtoehto. Tai semmoinen neitimäinen nahdus. Tämä on myöskin yksi, mikä loppupeleissä tästä tulee, koska kaikki tämmöiset maskuliiniset miehetkään toimintatavat on julistettu niin kuin laittomiksi, ne edustaa patriarkaattia, niin mitä siinä oikeastaan jää käytännössä? Eli miehet on käytännössä pakotettu väistämään sitä luonnollista vastuutaan perheessä ja sitä luonnollista johtajuuttaan komplementaarisesti vaimonsa ja aviopuolison kanssa ja äidin kanssa, siis lastensa äidin kanssa. Ja miehisestä johtamisesta nimenomaan on sitten tehty sen patriarkaatin niin se kaikkien pahin ydin. Että se on sitä miesvaltaisuutta, kun miehet pyrkii johtamaan, niin silloin kaikki menee päin onkia. Ja tämä on sitä valtiollista politiikkaa, valtiofeminismi on niin ottanut tämän ohjelmakseen. Ja tämä on niin sisään kirjattu kaikkien sitä virallisen politiikkaa ja toimintaa. Ja pari minuuttia vielä siitä, mikä liittyy seurakuntaan, koska se myöskin liikuttaa meitä aika vahvasti. Niin se on se, että tämä sama kehitys ei ainoastaan yhteiskunnassa ole ollut havaittavissa, vaan myös seurakunnissa ja kirkoissa. Ehkä pari viimeisen vuosikymmenen aikana, mitä enemmän liberaaliteologia on edennyt kirkossa ja seurakunnissa, ja mitä enemmän niin sanottu jälkikonservatiivinen evankelikaalinen vasemmisto, evangelical left, joka on myöskin ihan tämmöinen tekninen termi, se ei ole niin kuin minun keksimä termi, vaan ihan tämmöinen akateeminen termi, joka tarkoittaa siis sitä evankelikaalista ajatustapaa, joka niin kuin pyrkii siinä perinteisessä konservatiivisessa evankelikaalisessa kysymään teologisesti, mutta itse asiassa on enemmän tai vähemmän liberaaliteologia vaikuttamaan sekin yhteiskunnallisesti ja teologisesti. Niin siellä, missä tämä on edennyt, ja nämä suuntaukset ovat valitettavasti edenneet, niin myöskin feministiteologia on tullut vahvasti kuvioihin mukaan. Ja sen seurauksena sitten on muun muassa tapahtunut niin, että esimerkiksi laajalti läntisen teologian piirissä, tämä on todella siis laajempi ja isompi ongelma kuin vain esimerkiksi pelkästään puhutaan mistään protestanttisista kirkoista. Esimerkiksi Jeesus-kuva on merkillisellä tavalla feminististä. Ja Jeesukset on tehty semmoinen juuri tämmöinen jonkinlainen vähän semmoinen neitimäinen pasifisti. Ja samalla se tarkoittaa sitä, että koko teologiasta kaikki tämmöiset perinteisesti maskuliinisiin konteksteihin liitetyt ulottuvuudet, jotka myöskin liittyy siihen, että Jumalan nimet ovat maskuliinisia Raamatussa. Jos me kunnioitamme Raamattua Jumalan sanallisena inerranttina ilmoituksena, meidän pitäisi kumartaa sitäkin, että ne on maskuliinisella termillä, kun Jumalaa kuvataan. Niin nämäkin ovat joutuneet kritiikin kohteeksi. Ja samalla teologian sisällöstä kaikki tämmöinen, mikä liittyy kärsimykseen, kamppailuun, uhrautumiseen, nämä ulottuvuudet on haluttu putsata teologista pois aika pitkälti. Seuratkaa teologia, seuratkaa uskonnollista keskustelua, niin näin se valitettavasti on ihan teologian tasolla, myöskin Jumalan ilmasta. Siis Jumala ei ole enää, siis sikäli kun liberaaliteologia tai tämmöinen jälkikonservatiivinen evankelikalismi on vaikuttanut, niin Jumala ei enää ole kaikkivaltainen. Eikä Jeesus ole Herra. Herrahan on hyvin patriarkaalinen ja sellainen valtapoliittinen, ikävä termi, joka puhuu dominanssista ja alistamisesta ja kaikista tämmöisestä, koska valta itsessään niin alistaa. Ei Jeesus mikään Herra saa olla, se on ihan, sehän on pian poliittista ja epäkorrektia. Nythän joku sanoi joku aika takaperin, ja tässä on vuosi pari sitten, että perinteinen kristillinen käsitys perisynnistä, niin se että ihminen on syntinen ja turmeltunut ja muuta, niin se alkaa olla jo niin ihmisoikeusrikos.
jos opetat jollekulle, että hei, sä oot syntinen, niin se keskustelu on tämän tyyppistä tänä päivänä. Ei myöskään iankaikkista rangaistusta enää ole muutenkaan mitään rankaista mistään, eikä ole mitään Jumalan vanhus kautta lainnormia, vaan semmoista epämääräistä kaiken peittävää, kaiken itsensä imaisevasta armoa, joka vaan epämääräisesti nielee kaiken. Ja sitten se parhaimmillaan ilmenee vain sosiaalisena evankeliumina. Todellista synnistä ei puhutakaan, kun semmoista ei enää olekaan. Ja kaikki on semmoista mukavaa ja pehmeää ja kilttiä. Ja loppupeleissä, niin kuin esimerkiksi nyt kaiken tämän summana ikään kuin erässä yhteydessä, oliko se alkuvuonna vai viime loppupuolella, Helsingin piispakin totesi jossain yhteydessä tämmöisen ajatuksen, johon sisältyi siis se, että käytännössä siis pelastuminenkin on jonkin sortin tämmöinen ihmisoikeus, mikä Jumala käytännössä on niin velkaa sulle. Eli siinä on tämä demokraattinen, universaali, subjektiivinen oikeus saada kaikki mahdollinen hyvä itselleen, niin se on sitten jo niin kuin Jumalankin ylistys. Eli käsitys sitä, mitä valtio tekee ja mitä Jumala, ne on niin samaistuneet. Ja jokainen voi vaatia Jumalalta sitä pelastumistakin, sekin on ihmisoikeus. Ja se on kivaa ja kaunista. Ja ei missään tapauksessa puhua synnistä eikä mistään tämmöisistä asioista tietenkään. Ja sen seurauksena on niin, että feministi, ja varsinkin tämän homoteologian myötä, mikä on myöskin yhtenä osana vahvistunut kirkoissa, niin kirkkojen ja seurakuntien ihmisihanne ylipäätään, se on androgyynistynyt. Eli tullut semmoiseksi, että ihminen on ikään kuin sukupuoleton olento, joku ihminen epämääräisesti itsenään. Ja tämä ihmisen ruumiillisuus ei oikeastaan niin kuulu tähän ollenkaan. Ja aina korostetaan, että se mikä sinä olet, niin se on jotain muuta kuin se, miltä sä näytät, miten joku kokee tai voi koskea sinua, tai miten sä itse tunnistat itsesi. Tai jos otat valokuvan itsestäsi, niin miltä näytät, varsinkin silloin, jos ei ole vaatteita päällä, niin se ei ole niin kuin sinä, mikä siinä näkyy millään tavalla, vaan se sinuus on ihan jossain muualla. Ruumis ei ole osa sinua ollenkaan tämmöisten teologisten linjausten mukaisesti. Ja tämä tarkoittaa nyt käytännössä sitä oikeastaan, että tämä on jonkinlaista uutta gnostilaisuutta, mikä on nyt kirkoissa levinnyt. Nimenomaan tämän feministiteologian ja homoteologiankin myötä. Siis se on nyt nykymuodoissaan ikään kuin, puhutaan viime vuosikymmenen kehityksestä, mutta teologis-uskonnollisesti, niin siinä on hyvin vankat juuret. Ne menee gnostilaisuuteen, jossa muun muassa ruumiillisuus ei ollut mitään. Sinä olit joku semmoinen henkiolento. Lisääntyminen oli kauhea synti gnostilaisuudessa. Sen takia avioliitto ei ollut mistään kotoisin. Ja sellaiset seksuaalisuudet, johon ei vaan missään tapauksessa liity lisääntymisen mahdollisuutta, niin ne oli preferoitu. Kuulostaako hirveän turulta? Siis tämä on uusi gnostilaisuutta ja kirkoissakin jopa tämä linja on voittanut alaa siellä, missä sit on liberalisoiduttu ja on tämä feministiteologia tullut vahvasti esille. No, tässä on joitakin nyt tämmöisiä ajatuksia, mutta niin kuin mä sanoin, niin mä vielä viittaan näihin, niin jos teitä kiinnostaa, niin näistä kirjoista katsokaa niin lisää perusteita ja laajempia konteksteja, ja täällä on lähteistöä, niin tämä oli nyt tässä. Mä kiitän tältä osin läsnäolijoita. Kiitos. Kiitos Juha. Älä karkaa vielä. Meillä on varmaan joitakin kysymyksiä tässä. Ja siellä oli ensimmäinen käsi, tässä oli toinen. Otetaan nämä 2 kysymystä ensiksi. Ole hyvä. Joo. Tähän keskusteluun minusta on siis kiitos hyvästä esityksestä ja hyvistä asioista, mutta tässä minun huoli on se, että tämmöinen keskustelu ei onnistu tässä yhteiskunnassa. Että jos näistä keskustellaan, niin sitten siellä on, että joo, AFI on semmoinen amerikkalainen fundamentalisti, ettei sitä kannata. Tämä on niin kuin, näiden liberaalien kanssa ei onnistu tämä keskustelu. Joo. Tämä on tilanteen kuvauksena, niin näin se on. Siis, ja se on osa tätä valtapolitiikkaa juuri näiden toimesta, jotka haluavat kaikista valtapolitiikasta pois. Eli tämmöisillä henkilön leimaamisella saadaan jo se, että ei tarvitse kohdata sen argumentteja. Ei sen lähteitä, ei näitä. Leimataan henkilö. Meillä on Suomessa muutenkin maailman sivualussa se, että ainoastaan niin todetaan, että juu, se on se, joka sanoo, jaha, se on hyvä tai huono sen nojalla, eikä sen mukaan, mitä se sanoo. Tämä luonnehtii suomalaista keskustelukulttuuria laajemminkin, tämä ongelmatiikka. Mutta siihen on tietysti se lääke, että meidän täytyy sitä enemmän ja enemmän tuoda eri asiayhteyksissä, milloin selkeästi seurakunnallisessa teologiassa, milloin yhteiskunnallisemmassakin, niin enemmän ja enemmän pakottaa nämä
toisella tavalla näistä ajattelevat kohtaamaan niin kuin se, että se ei valitettavasti ole pelkästään vain amerikkalaisten fundamentalistien keksintöä, vaan niin kuin esimerkiksi tässä muuten, niin tässä avioliitto- ja perhekirjassa minulla on siinäkin sitaatteja esimerkiksi siitä, että nämä linjaukset, mitä mä olen puhunut, niin ne löytyy aika pitkälti, mitä tulee siis perheen rooliin ja näihin yhteiskunnallisiin kysymyksiin, niin esimerkiksi vaikkapa jostakin 5-60-lukujen kokoomuksen puolueohjelmasta. Silloin kokoomuskansanedustajat eduskunnassa puhui niin kuin joku amerikkalais teekutsu-fundamentalisti Ahmio tänään. Se oli osa meidän normaalia keskustelua vielä 50-luvulla, 60-luvulla, osin 70-luvullakin vielä. Eli siis yksi merkittävistä Suomen puolueesta ajoi ja kannatti näitä. Se on sitten valitettava kysymys, että mitä on tapahtunut, että ehkä ei enää kuulla sieltä nyt välttämättä tämmöisiä. Mutta se on toinen juttu. Mutta meillä on myös suomalaiset juuret näille, että nämä pitää selvittää kaikki. Siis pakottaa tämä tällä hetkellä jonkin sortin hegemonisessa, eli valta-asemassa oleva suuntaus niin kuin kohtaamaan rajansa ja kohtaamaan se, että haasteita on ja kaikki eivät välttämättä halua antautua ja hyväksyä tätä tavallaan täysin kysymättä niin kuin toimeenpantoa järjestelmää. Ja ainakin myöskin herättää niitä tahoja, jotka eivät loppupeleissä välttämättä ollenkaan kannatakaan sitä, että joka lapselle ruvetaan määräämään jotakin tai muuta, mutta eivät ehkä välttämättä tajunneet, että siihenhän tämä johtaa. Eli herätystyötä ja argumenttien esilläpitoa, myöskin selkeä raamatullisen teologia, me tarvitaan kaikkia näitä niin kuin rinnakkain, niin esilläpitoa seurakunnissa, kirkoissa, mutta myöskin sitten julkista yhteiskunnallista niin kuin esiintymistä tarvitaan, koska sitä kautta myöskin sitten, mä olen jossain käyttänyt tämmöistäkin termiä, ja joku tietysti leimaa senkin amerikkalaiseksi, mutta että mä uskon, että meillä on vielä siis eräänlainen moraalinen enemmistö tässäkin maassa, siis paljon ihmisiä, jotka on kuitenkin esimerkiksi vaikkapa perinteisen avioliiton kannalla. Ja kannattaa sitä perusajatusta siitä, että sentään niin perhe on perusyksikkö ja ei siinä ole niin mitään temppuja tehdä sillä instituutiolla, jotta se pystyy niin kuin toimimaan kunnolla. Kyllä aika moni vielä oikeasti kannattaa näitä. Jossain gallupeissa, kun kysymykset pannaan tietyllä tavalla jännästi, niin sieltä saadaan mitä halutaan niin kuin prosentteja. Mutta siis tätä pitäisi niin kuin herättää ja saada aikaan semmoista niin kuin selkeämpää tietoisuuden muodostumista. Siis se, mitä me tarvitaan, on ehkä sitä, mitä amerikkalaiset sanoo consciousness raising. Eli tietoisuutta pitää niin nostuttaa ymmärrystä ja myöskin niitä suomalaisia juuria, mikä on, että ei tämä pelkästään, että kopioidaan jostain ja leikitään jotain jännää, vaan kyllä me ollaan ihan suomalaisilla juurilla myöskin. Ja ennen kaikkea konservatiivisilla kristillisillä juurilla, siis ihan apostolien aika asti. Puhut vähän, mutta asia. Pekka sitten lyhyesti, se on nopeita nähdä, että sä oot selvästi innostunut. Okay. Sen lisäksi, että sä oot perehtynyt asiaan, mutta kuinka usein koet, että sun taistelut tuulimyllyjä vastaan? Ne ihan sellainen oma subjektiivinen. Inhimillisesti se on varmaan, ymmärrän hyvin kysymyksen. Se ehkä niin vastaa siihen, mutta sitten se, että teologisesti niin me ei kuitenkaan olla yksin tässä. Ja meillä on kuitenkin, voidaan sanoa, meillä on Jumala meidän takana on luonto, joka on siis se Jumalan luoma. Niin ne auttaa niin kuin vahvistamaan. Ja toiseksi sit se tietoisuus, että jos näitä kokeiluja lähdetään tekemään, niin ne ei kuitenkaan joka tapauksessa kestä. Moni tulee havaitsemaan, että ne ei kestä, mutta sitten tapahtuu valitettavasti ikäviä asioita sitä ennen. Monta semmoista, niin kuin 60-luvulta alkaen on tapahtunut, mutta tavallaan aika on meidän puolella. Inhimillisesti joo, niin ymmärrän hyvin kysymyksen. Oliko siellä Mä en tiedä, kumpi väittää ollensa ensin. Sinä olet kolme. No ihan semmoinen kysymys, että onko Euroopassa mitään positiivisia esimerkkejä? Onko Sveitsin joku semmoinen maa, missä on ollut tämmöistä terveempää niin kristillispohjaista moraalia? Nehän estitään tähän moskeahankkeenkin ja tällaisia. Mä mietin, että onko tällaisia, onko Euroopassa jotain? Sveitsi on varmaan hyvä esimerkki monessakin mielessä. Siellä on varmaan hengellisyyttäkin, mutta sitten myöskin niin semmoista niin terveempää yhteiskunnallista ajattelua, mikä just ilmenee tämmöisenä. Ja siellä on niin jonkinlaista kykyä ja tarvetta välillä semmoista ihan laajaa yleistä mielipidettäkin vastaan asettua. Et ei tarvitse niin sanottu rapakon taaksekaan mennä, vaan Sveitsikin on yksi hyvä esimerkki. Paikallisia on siellä täällä ja Euroopan tasollakin on kaikenlaisia niin verkostoja ja muuta. Et kyllä on niin olemassa näitä. Euroopan katolismaissa on sitten omasta konservatiivista perspektiivistään kyllä myöskin sellaista niin vastarintatahtoa ja kykyä myöskin näille niin kuin hankkeille, että toivo ei kannata missä noissa menettää. Se on nyt pähkinänkuoressa vastaus. Siellä takana. Joo, tuli tämmöinen ajatus, että tulevaisuudessa kun keskustellaan näistä asioista, niin unohdettaisiin tuo termi vastakkaisuus
Joo, siis se on ihan hyvä, koska se on nimenomaan sen asian ytimen, eli se vastakkainen sana ei tietenkään ole semmoinen niin kuin vastaan kamppaile, olisi koskaan sisältynyt, mutta jos se jollekulle niin kuin sanoo, viestii sen, niin silloin tämä täydentävä, niin se ajaa asian kyllä niin kuin ihan samalla tavalla, että se olisi ihan sinänsä ok huomioon. Ihan lyhyt kommentti, ja se koskee tätä erityisesti pääkaupunkiseudun mediaa, käytännössä lehdissä nimenomaan, mutta myöskin sähköistä mediaa. Eli näissä medioissa on yllätys. Tämä saattaa hiukan kuulostaa salaliittoteorialta, mutta se on tosiasia, että siellä on ällistyttävä määrä toimittajia. Minäkin tunnen lukuisia niistä, jotka ovat nimenomaan militantteja juuri näissä kysymyksissä. Sinne on suorastaan pesiytynyt näitä militantteja. Ja he hyvin tehokkaasti käyttävät näitä iltapäivälehtiä esimerkiksi. Kummankin suuren iltapäivälehden toimituksessa on kuulkaa ällistyttävä määrä näitä aatesuuntien kannattavia toimittajia. Se on kyllä valitettavasti aikamoinen niin kuin tekijä, joka näitä vaikuttaa ja ohjaa keskustelua. Se on täsmälleen näin. Kansainvälisestikin on sama. On joitakin tutkimuksia vaikkapa nyt amerikkalaisten lehtien päätoimittajista ja muista tämmöisistä. Ja esimerkiksi vaan siellä nyt sitten, niin ne on hämmästyttävästi kallellaan niin kuin demokraattisen puolelle. Ja kun on esimerkiksi pitää presidenttiehdokkaita nämä lehdet, joiden pitäisi olla puolueettomia, niin kyllä se on siis sanotaan 80/20% tai vielä enemmän, niin aina demokraattiehdokkaan puolella Amerikassa. Ja näistä on jotain tutkimuksia siis ihan, mutta meillä on Suomessakin joitakin. Tässä oli joku aika takaperinkin semmoinen tosin kapea otoksellinen, mutta siinä jo herätti huomiota isot prosenttimäärät. Siinä oli vihreitä ja oli muita aika paljon toimittajien joukossa. Pitää paikkansa ja se puhuu meille vaan siis sitä, että jos on vapaasta maasta kysymys ja niin edelleen, niin toisinkin päin voisi olla. Eli aktiviteettia myöskin tällä kulttuurillisen tehtävämme ja kutsumuksemme osalla tarvittaisiin. Tämän tähden ja tästä syystä meillä on Radio Patmos ja Alfa TV. Muutama mainittu. Mutta hei, paljon kysymyksiä. Olisi paljon vastauksia, mutta paljon on myös kello. Eli kiitämme Juha. Tämä oli aivan liikkeen esitys ja valitettavasti kykyni kääntää Abrahamille tätä tekstiä oli varsin rajoitettu, että joudut nyt puhumaan sen saunassa sitten Abrahamille.